Nyt mun teema on niinku lumi ja semmonen, ei pelkästään niinku elementtinä lumi, mutta siihen liittyy monta juttua. Et mä oon syntynyt joulukuussa, mä oon niinku just semmosen joulu- ja talven lapsi. Vaikka toisaalta mä oon kyllä super auringon lapsi, mut kuitenkin suomalaisuus ja semmonen sisu ja periksiantamattomuus. Mut sit samalla kuitenkin se semmosen lumen pehmeys, puhtaus ja kauneus. Me ollaan tosiaan nyt menossa tekee me kaikki. Mä oon menossa tekemään mun vapaa-ohjelmaa. Ringa on tullut nyt Jyväskylästä Helsinkiin. Ringa on mun koreografi. Ja no, Ringa on tehnyt mun kaikki vapaa-ohjelmat pois lukien 2013 kisojen. Ollaan oltu voimisteluajoilta ystäviä, valmennettu yhdessä, voimisteltu yhdessäkin hetken aikaa. Ja tosiaan Ringa on tehnyt mulle, no tää on nyt sitten 4. ohjelma. Viime syksynä alettiin tekemään tätä ohjelmaa. Tää on ollut nyt jo pitkään kyllä valmis, mutta kyllähän siinä nyt on aina semmoista hiomista. Ja nyt varsinkin kun mä olin tossa pari viikkoa siinä flunssassa, en tiedä jaksanko tehdä kokonaisia, saa nyt nähdä. Silloin mä olin just vähän paranemassa, mä kävin kokeilemaan ohjelmaa. Et mä tein vähän pidempiä pätkiä, niin oikeesti tuli ylirytmihäiriöitä. Se oli ihan hyvä jättää siihen. Ja sit pidin vielä sen takia sit reilusti niinku kevyempää. Varmaan vielä siitä viikon melkein. Sit mä kävin... Mä oon tehnyt nyt suunnilleen 2 kertaa viikossa tätä ohjelmaa. Tää on ehkä tämän vuoden puolella 3. tai 4. kerta, kun me nähdään Ringan kanssa. Mä oon kyllä tottunut niin paljon tekemään yksin ylipäänsä. Kaikkeahan mä näen Teemuukaan, mun valmentajaa, kerran kuussa. Nyt pyritään näkemään ihan vähän tiheemmin, lähempänä kisoja. Se on ihan hyvä saada nyt vielä semmosia taas pikku niksejä sinne. Vähän vielä viilataan ja sitten selkeä jatkaa taas itsestä tekemistä. Katsotaan, mitä Ringa on mieltä ohjelmasta. No Evehän on siis kehittynyt tosi paljon tässä vuosien varrella. Että kun tehtiin ensimmäisiä ohjelmia, niin oli aika paljon, piti tavallaan keskittyä siihen, että se ei olisi niin voimistelullista se touhu. Että se tiukkuus ja tämmöinen on tullut aina luonnostaan. Mutta sitten tanssillista puolta ollaan sitten enemmän työstetty. Ja se kehitys näkyykin, että on pystynyt tekemään vaikeampia vapaa-ohjelmia. No, nyt on siis tosi hyvä meininki siihen nähdä, että energiat alkaa olla aika alhaalla. Että enää tarvii tehdä sellaista pientä hiomista noiden tanssillisten osuuksien kanssa. Että voltit alkaa olla niin lennokkaita, että saa nähdä miten päin se tulee sieltä alas. No, siitähän ei ole ikinä ollut kysymystäkään, että Eve loistaa aina lavalla. Että se on ihan sama mitä se menee sinne tekemään, vaikka koko ohjelma unohtuisi. Niin sen se niinku osaa, että jos joku sillä on hallussa, niin se on se esiintyminen. Et sen takia tässä pystytäänkin keskittymään niinku pikkutarkkoihin juttuihin, että muiden kanssa, ihmisten kanssa, mitä tein koreografioita, niin oikeasti joutuu keskittyä siihen teknisyyteen vielä aika niinku viimeisilläkin viikoilla, että ylipäätään saa sen ohjelman kasaan. Mutta Even kanssa voidaan niinku keskittyä niihin pieniin juttuihin, jotka tekee sen pisteen siihen iin päälle, millä Eve voittaa. Ollaan menossa salille treenaa. Mä oon aamulla tekee jo vaparia
tein kyllä vaan semmoista vähän tekniikkahommaa ja sitten semmoista vähän noita kuntoutusjuttuja. Mulla on selkä taas vähän silleen, no ei se ole kipeä, mutta se menee helposti semmoiseen vasettilukkoon ja sit se aiheuttaa mun koko oikean puolella vähän semmoista hermotusongelmaa. Nyt mennään tekemään vähän olkapäitä, ehkä vähän käsiä ja rintaa. Nämä mun reenit, tai aina kun mä oon menossa reenaamaan, niin mä oon vähän silleen going with the flow. Mä tiedän suunnilleen mitä mä teen, mutta sit menee vähän sen mukaan, mikä niinku tuntuu, että sillä hetkellä tarvii tehdä tai haluu tehdä. Mut semmonen niinku, niin mä en suunnittele ihan pilkun tarkasti mun omia treenejä aina. Yeah, let's go! Vähän joutuu tuolle rinnalle ja myöskin osittain olkapäälle niin katsoo vähän noita liikeratoja ja mistä kulmasta tekee, että on vähän kun toi selkä menee lukkoon, se aiheuttaa semmoista hermotusongelmaa vähän koko oikealle puolelle ja sitten en oikein saa pidettyä tätä oikeata vapaa ja olkapäätä aina oikeassa asennossa tietyissä liikkeissä. Niin pitää keskittyä tosi tarkasti, että saa mentyä ne liikeradat oikein. Mut kyllä sitä aina keksii jotain liikkeitä, mitä pystyy tekemään, vaikka olisikin vähän tämmönen... No, en mä tiedä, en mä nyt voi sanoa, että mulla tällä hetkellä nyt olisi mitään hirveen pahoja vammoja, mutta silleen... Kyllä nyt varmaan näillä treenimäärillä ja vuosilla, niin vaan valitettavasti alkaa välillä jossain tuntumaan. Tunnepurkaus. Pelkästä treenaamista. Mutta toi tunnepurkaus tulee mulla niinku monesta. Se on monen asian summa, että se on niinku se kokonaisuus, kuinka paljon mä oon tehnyt töitä tämän kaiken eteen. Kuinka vaikeeta mulla oli monta vuotta tossa välissä. Ja nyt tuntuu siltä, että no ainakin itselleni oon onnistunut. Vaikka totta kai mulle myös se voittaminen
on se juttu ja mä haluan voittaa, totta kai mä haluan voittaa. Mutta mä pyrin nyt ajattelemaan ja oon halunnut muuttaa mun ajattelu siihen suuntaan, että se voittaminen ei ole se tärkein. Ja eihän se koskaan olisi saanut olla, mutta kyllä mä voin myöntää, että se ehkä jossain vaiheessa vähän meni siihen, että mikään muu kuin se voitto ei tee mua onnelliseksi niin kuin tämän urheilun suhteen. Itse mikä purkaus. Tavallaan tämä on myös niin siistiä, että joku tämmönen voi aiheuttaa noin suuria tunteita. Mikä muu saa mussa noin paljon tunteita aikaan? Siis rakkauden lisäksi. Mut niinku mulla itselläni niinku joku semmonen. Uskoisin, että saavutetaan se kunto ja tavallaan se tavoite, mikä mulla nyt on, että olisin niinku itselläni parhaassa kunnossa, mitä mä oon koskaan saavuttanut, että jos nyt olisi ainakin yhtä kireä kuin sillä aikana vuonna, että se kireäksi pääsy ei ole mulle koskaan helppoa, ei se kellekään helppoa, eikä varsinkaan naisille, mutta mulla se niinku vaatii just tosi paljon, että me joudutaan lopussa vetää aika pienille kaloreille ja sit saan kyllä niinku jumpatakin menemään. Ja mä itse tiedän sen, että vaikka tässä vaiheessa jaksaa ja pystyy ja vois vieläkin vaikka vähentää kaloreita ja tehdä enemmän, mutta se ei ole aina parempi. Se ei todellakaan ole aina parempi. On siis joo hyvä fiilis. Otetaan tästä nyt niin paljon kuin pystyy. Kyllä mä oon ainakin tampaa taas töitä tehnyt ja oli lopputulos mikä tahansa toivottavasti hyvä, niin mä oon sen kaiken ansainnut. Ja aion nauttia siitä täysillä.